Moi, se olisi tässä Mikkeli ja tässä videossa tehdään ensimmäinen Playnut-video. Yritetään saada uusia noita Playnut. Koittaa ottaa nyt. Mene pois. Mä menen näyttämään mun parhaat. Tai mun lempparit. Tässä. Mä pystyn repittää. Katsokaa, tää on mulla joku kolmannes yhteen nyt. Bombardini Cusini. Ka seuraava tommonen. Mistä kukaan tässä mun peisissä? Noniin. Nyt kun meillä ei oo mitään, me voidaan vaikka mennä kössimään jotain. Kato mitä täällä on. Glorbo Fruttodrillo. Mene. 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 Voi mä saat. Näistä mun kössimisen. Mä kössisin Glorbo Fruttodillo. Fruttodillo. Ja sairaan hyvä. Järjestetään mun ylöspeisiin. Mä uskon sakkaa vielä. Noniin. Tossa. Otan sen ylös, niin se ei tuu tänne. Pitäisikö mä hakea Simbansilvana? Voidaan me kohta kessimään taas uusi. Hei! Äkkiä! Cavallo virtuoso. Mene! Mene! Ei ole ihan myöhään. Virtuoso. Onks se tonne? Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Ihan sama. Cavallo virtuoso. Onko? Oi ne rahat! Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Mulla ei niitä rahaa, mä sanon ensimmäisen lakipokin. Mä oon koskaan aina saanut laki. Cavallo virtuoso. Qui violi a meleon. Virtuoso. Toi ainakin. Virtuoso. Yritän saada tässä videossa yksi myyttinen. Cavallo virtuoso. Katsotaan saadaanko me. Cavallo virtuoso. Kauppa. Ostetaan tuplavietelit. Täällä. Katsotaan sekuntia. 25. Jos on legendaarinen, kuinka yksi minuutti. Mitä mä nyt tosta? En mä oikein tiedä, että ei mitään hyvää. Katsotaan hetkinen. Miten mä ajattelin, pitäisikö me mennä kysymään joltakin? Ja mennä yrittää. Jos te haluatte mut kavereiksi, niin mulla on Moukku 226. Niin jos te haluatte mut kavereiksi, niin voitte ottaa mun kutsun, kyllä mä voin hyväksyä. Laittakaa kommentteja, jos te haluatte lisää tämmösiä videoita. Tai niinku jos te haluatte.
Tää on mun ensimmäinen mikkelikäyttäjä mun toi Playground-video. Mä ajattelin, että aika moni pelata, niin sen takia mä ajattelin tehdä tämmösen videon. No. Pitäisikö mä toinen kerta pelata toista Playgroundia? Nää on kyllä saadaanko mä toimia. Pipi potato. Nonni. Mene. Ei. Tim cheese. Glorbo fruttodrillo. Toinen kulma. Glorbo fruttodrillo. Mä ostin sen. Nonni. Pipi potato. Tu. Jes, me saatiin Pipi Potato. Laitetaan tänne ylös. Ei onnistu. No käy uudelleen. Noniin. Siinä on hyvät. Noniin. Jos te haluatte isoja videoita, jos te ette halua tämmöisiä videoita, laittakaa kommentteja. Mä en tiedä haluatko tämmöisiä. Täältä on. Jos te haluatte tämmöistä tehdä, niin ottakaa kaupasta tämmöiset varsinaiset. Sitten voitte hyppää tähän. Eva ei voikaan. No, tosta. Sitten tosta tuohon ruohikkoon. Sitten tosta. Hetkinen. Missä mun on? Tossa. En mä huomannut. Chef Crabrakadabra. Hauton. Bombondini kusini. Bombomini Gussini. Tänne. Noniin, me saatiin Bombondini kusini. Ja se oli meidän tavoite tässä videossa. Tässä on 1 miljoona. Noniin. Mä ajattelin lopettaa videosi, kun saa Bombondini kusini. Onko vaan kerrassa videossa. Noniin. Tää video alkaa olla tässä. Se olisi moro.